sydänsolut voivat aiheuttaa sydänkohtauksen, mutta tässä on selvä sukupuoliero. Miehillä ja sydänsolut, tyypillisesti vihareaktiot myöskin, aiheuttavat sydäninfarktin, jossa sepelvaltimo tukkeutuu, ja tämä voi johtaa pahimmillaan jopa äkkikuolemaan tai isoon sydänlihasvaurioon. Naisilla mielipaha- ja surureaktiot johtavat yleensä enemmän toiminnalliseen vaivaan, jossa ei ole sepelvaltimotukosta, mutta alkuvaiheessa kovia kipuja ja huonoa kuntoa. Toisaalta naisten tilanne korjaantuu useimmiten nopeasti jo muutaman päivän tai viikkojen kuluessa normaaliksi.